Eli parantaminen etäisyydeltä. Tervetuloa takaisin. Tänään jatketaan meidän Tule terveeksi-sarjaa. Mun nimi on Carrie Blake. Mä johdan John K. Lakein palvelutyötä ja olen vanhempi pastori täällä Dominion Life-seurakunnassa. Haluamme toivottaa teidät tervetulleeksi, kun nyt opiskelemme tätä, miten sairaita parannetaan. Ja me katsotaan sitä aina, että miten sä voit ottaa terveyden vastaan ja miten sä voit palvella sairaita, niin meillä on täällä myös tällaisia healing roomeja, joihin voi tulla ja me voidaan palvella teitä suoraan maanantaista perjantaihin 10-4 on auki. Mutta me halutaan opettaa teille näissä sarjoissa, miten sä voit vastaanottaa parantumisen ja myös parantamisesta ihan yleensä. Mun henkilökohtainen mielipide on, että Raamatun mukaan sun ei tarvitse, sä et tarvitse meidän käsiä, että me pannaan kätemme sun päälle, eikä sun välttämättä tarvitse tänne tulla. Sä voit tulla terveeksi ihan siellä, missä sä oot. Ja tästä tänään meidän sarja puhuukin, meidän lähetys puhuu. Eli miten Jumala panee asioita kokoon ja miten ne sopii yhteen, niin itse asiassa eilen rukoilin tätä tämän päivän sanomaa ja lähetystä, ja oli ihan yksinkertainen juttu. En mä käy isoja paaston aikakausia läpi, vaan kysyin Herralta, että mistä sä haluat, että mä huomenna jaan. Ja mikä tuli esiin, oli, että mä opetan teitä siitä, miten ihmiset voivat parantua etäisyyden päässä, eikä että heidän tarvitsee olla jonkun tietyn henkilön läsnäolossa saadakseen terveytensä tai tullakseen terveeksi. Joten kun mä tänään avasin sähköpostin, niin yksi kysymys, mikä siellä oli, tai yksi ensimmäinen, minkä luin, oli, että pitääkö minun tulla jonnekin, missä joku on, parantuakseni, vai voinko parantua etäisyyden päässä? Tosi siistiä, miten Jumala tälleen vastaa ihmisten kysymyksiin, ja jopa ennen kuin kysymyksiä kysytäänkään. Joten tätä me tänään katsotaan. Me kutsutaan tätä. Eli etäisyyden päästä parantamiseksi. Ja muutama asia, mitä mä haluan, että yhdessä katsotaan. Katsotaan Matteus 15. Ja sieltä jakeesta 21. Eli nyt puhutaan siitä, että etäisyyden päästä parannetaan. Miten ihmiset paranivat etäisyyden päästä? Heidän ei tarvinnut olla Jeesuksen tai opetuslasten läsnäolossa. Ja kun me tänään saadaan tämä oppitunti päätökseen, niin sun tulisi olla täysin vakuuttunut Jumalan sanasta, että sinä voit tulla terveeksi juuri siinä, missä sinä olet. Ja kyllä me lopussa myös rukoillaan sun puolesta. Eli Matteus 15.21 sanoo, ja Jeesus lähti sieltä ja vetäytyi Tyyron ja Siidonin tienoille. Ja luen, joskus King James on vaikea ymmärtää, mutta me luetaan nyt suomalaista raamattua. That would be more common English, but if there is a problem, another translation that we tend to, I don't know, endorse, I guess I would say, is. Jos me haluttais jotain English Standard Version, niin hän myös suosittelee. Se voi olla helpompi kieli kuin toi King James. Mutta jae 21, ja Jeesus lähti sieltä ja vetäytyi Tyyron ja Siidonin tienoille. Ja 22. Ja katso, kanaanilainen vaimo tuli niiltä seuduilta ja huusi sanoen, Herra, Daavidin poika, armahda minua. Riivaaja vaivaa kauheasti minun tytärtäni. Mutta hän ei vastannut hänelle sanaakaan, niin hänen opetuslapsensa tulivat ja rukoilivat häntä sanoen, päästä hänet menemään, sillä hän huutaa meidän jälkeemme. Ja 24. Hän vastasi ja sanoi, minua ei ole lähetetty muiden kuin Israelin huoneen kadonneiden lammasten tykö. Mutta vaimo tuli ja kumarsi häntä ja sanoi, Herra, auta minua. Mutta hän vastasi ja sanoi, ei ole soveliasta ottaa lasten leipää ja heittää penikoille. Kuvittele tätä, jos Jeesus olisi tämän sulle sanonut.
No sä ajattelisit, että Jeesus ei ollut kauhean kohtelias. Mutta tässä on eka avain, että ei ole soveliasta ottaa lasten leipää. Tämä kertoo meille nyt, kun me puhutaan parantamisesta ja vapautumisesta, että vapautuminen ja parantuminen on lasten leipää. Ja Jeesus opetti meitä, että anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Eli parantuminen sua varten joka päivä, se on sun jokapäiväistä leipää, ja se on etenkin sun oma, jos olet Jumalan lapsi. Tämä on aivan yksinkertainen oppitunti nyt isomman oppitunnin keskellä. Ja 27, mutta vaimo sanoi, niin Herra, mutta syöväthän penikatkin niitä muruja, jotka heidän herrainsa pöydältä putoavat. Eli vaimo hyväksyi sen, mitä Jeesus sanoi hänelle, mutta mä oon silti täällä saadakseni niitä murusia. Ja 27, silloin Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, oi vaimo, suuri on sinun uskosi, tapahtukoon sinulle niin kuin tahdot. Ihan niin kuin tahdot. Ja hänen tyttärensä oli siitä hetkestä terve. Huomataan muutama asia. Jeesus sanoi, että ei ollut soveliasta antaa koirille penikoille, ja vaimo sanoi, joo herra, ymmärrän, mutta silti penikatkin saa niitä murusia herrojen pöydältä. Ja Jeesus huomasi ja sanoi, suuri on sinun uskosi, vaimo. Koko pointti tässä on se, että tämä nainen ei hyväksynyt vastausta, ei. Mä oon täällä saadakseni mun tyttäreni vapaaksi. Ja Jeesus sanoi, että sun usko on suuri. Ja sitten hän sanoi, jakeessa 28, että oi vaimo, suuri on sinun uskosi, tapahtukoon sinulle niin kuin tahdot. Ja seuraava kommentti on, ja hänen tyttärensä oli siitä hetkestä terve. Eli se hetki, kun Jeesus sanoi, niin parantuminen alkoi ja tuli tehdyksi, ja hänen tyttärensä parani siitä hetkestä lähtien. Huomioi, että hänen tytär ei ollut edes paikalla. Oli kotona tai jossain, ja silloin oli se riivaaja, hän ei ollut paikalle. Ja tämä nainen tuli pyytää vapautumista tyttärelleen, joka ei ollut läsnä, ja Jeesus antaa sanan, ja tyttö vapautuu ja paranee siitä hetkestä lähtien, vaikka hän on etäisyyden päässä. Eli voitko sä parantua etäisyyden päässä, vai täytyykö sun olla jonkun henkilön läsnäolossa, joka rukoilee? Sun ei tarvitse olla heidän läsnäolossa. Sä voit parantua just siinä, missä sä oot, kun me tässä vielä rukoillaan. Hengen maailmassa ei ole etäisyyttä, eikä ole mitään aikavyöhykeeroja. Se hetki, kun se käsky uskossa annetaan, niin se parannus toimi on juuri siinä. Sen ei tarvitse odottaa, että se matkustaa jonkun matkan. Ja todellisuudessa heti kun ihminen puhuu uskossa, niin se tulos on jo saatu aikaiseksi siellä matkan päässä. Eli sä voit todellakin parantua etäisyyden päässä. Mä annan sulle omia henkilökohtaisiakin kokemuksia, mutta myös sanasta mä vahvistan tämän sulle, joten jatketaan. Eli hänen tyttärensä oli siitä hetkestä terve, ja Jeesus lähti sieltä ja tuli Galilean järven rannalle, ja hän nousi vuorelle ja istui sinne. Ja hänen tykönsä tuli paljon kansaa, ja he toivat mukamanaan rampoja, raajarikkoja, sokeita mykkiä ja paljon muita, ja laskivat heidät hänen jalkojensa juureen, ja hän paransi heidät. Niin, että kansa ihmetteli nähdessään mykkäin puhuvan raajarikkojen olevan terveitä, rampojen kävelevän ja sokeain näkevän, ja he ylistivät Israelin Jumalaa. Eli parantuminen, terveeksi tuleminen oli niin ylitsevuotavaa ja niin moninaista, niin runsasta Jeesuksen palvelutyössä, ja tätä me nähdään myös nykypäivänä, miten parantumisia tapahtuu isoissa lukumäärissä, ihmisiä vapautuu ja me saadaan pyyntöjä ympäri maailmaa. Ja kun me rukoillaan yhdessä kansakunnassa tai maanosassa, niin ihmiset parantuu ja vapautuu jossain toisessa maanosassa. Eli tämä etäisyyden päästä parantuminen on todellisuutta. Ja sitten mennään Markus 7. 7.25. Eli oli nainen, jolla oli and she besought him that he would cast forth the devil out of her daughter.
Ja tämä nainen let the children first be filled. For it is not meet or right to take the children's bread and to cast it unto the dogs. You can see it's the same situation. Niin Jeesus sanoi, jae 27, Markus 7, niin Jeesus sanoi hänelle, anna ensin lastet tulla ravituksi, sillä ei ole soveliasta ottaa lasten leipää heittää penikoille, mutta hän vastasi ja sanoi hänelle, niin Herra, mutta syöväthän penikatkin pöydän alla lasten muruja. Ja hän sanoi vaimolle, tämän sama sanan tähden mene, riivaaja on lähtenyt sinun tyttärestäsi. Mennään takaisin Matteukseen. Tämä on ehkä tunnetumpi Raamatun kohta. Eli Matteus 8 ja sieltä jakeesta 5 sanotaan, ja kun hän saapui Kapernaumiin, siis Jeesus, tuli hänen tykönsä sadanpäämies ja rukoili häntä ja sanoi, Herra, minun palvelijani makaa kotona halvattuna ja on kovissa vaivoissa. Eli tämä sadanpäämiehen palvelija oli kotona, makasi, ja sadanpäämies oli tullut Jeesuksen luo. Eli me ymmärretään, että tässä on taas etäisyys kyseessä, ja tämä sadanpäämiehen palvelija ei ollut Jeesuksen läheisyydessä. Ja hän sanoi, että mun palvelija makaa kotona halvattuna ja on kovissa vaivoissa, ja Jeesus sanoo hänelle, minä tulen ja parannan hänet. Eli Jeesus on heti valmis tulemaan paikalle. Sun täytyy ymmärtää, että Jumala haluaa, että sä paranet enemmän kuin sä itse haluat. Tämä voi olla vaikea ehkä sun uskoa, jos sä oot monin eri tavoin yrittänyt tulla terveeksi, mutta mä sanon sulle, että Jeesus kanto sun sairaudet, vaivat, kaiken niiden haavojen kautta, mitkä hänen selkään lyötiin, ja se homma on maksettu ja hoidettu. Hän haluaa, että sä oot vapaa. Hän haluaa, että sä oot vapaa enemmän kuin sä itse haluat, sillä hän tietää, että ei ole oikein, että te molemmat kannatte nämä sairaudet. Hän haluaa, että sä oot vapaa, vapautettu. Se on hänen luonteensa. Ja 8, mutta sadanpäämies vastasi ja sanoi, Herra, en minä ole sen arvoinen, että tulisit minun kattoni alle, vaan sano ainoastaan sana, niin minun palvelijani paranee. Eli Jeesus oli valmis tulemaan tämän sadanpäämiehen taloon, mutta jumps at the chance to go, says, I will come and heal him. And the centurion actually stops him and says, no, I'm not worthy. Mutta sadanpäämies vastaa ja sanoi, että hei, Herra, en mä ole sen arvon, että sä tuut mun kotiin. Eli sadanpäämies pysähtää Jeesuksen. Eli me tämäkin vahvistaa sitä, että etäisyys on kyseessä. Eli Herra, jos sä vaan puhut sanan, niin silloin mun palvelijani paranee. Eli tämä sadanpäämies ymmärsi, ei silloin väliä, missä se palvelija on, missä se sairas on. Ainoastaan piti saada Jeesus olemaan samaa mieltä ja puhumaan se terveeksi tuleminen, se parantuminen. Ja sitten jakeesta 9. Ja sitten tämä sadanpäämies antaa tämän syyn sille, miksi hän pysäyttää Jeesuksen, sillä minä itsekin olen toisen vallan alainen, ja minulla on sotamiehiä käskyni alaisin, ja minä sanon tälle mene, ja hän menee, ja toiselle tulee, ja hän tulee, ja palvelijalleni teet tämän, ja hän tekee. Tämän kuultuaan Jeesus ihmetteli ja sanoi niille, jotka häntä seurasivat, totisesti minä sanon teille, en ole kenelläkään Israelissa löytänyt näin suurta uskoa, ei. Eli tämä oli roomalainen sadanpäämies ihme sinänsä. Eli sehän oli se painostaja ja sortaja siellä Israelissa, ja Jeesus sanoi, että tällä miehellä on sellaista uskoa, mitä en ole koko Israelissa nähnyt näissä liiton ihmisissä. Kuinka usein me nähdään ihmiset, jotka ei ole Jumalan lapsia, ei ole syntyneet uudesti, ja heillä on enemmän uskoa kuin kristityillä. Ja kristityt vaan taistelee Jobista ja Paavalin pistimestä lihassa, ja näitä erilaiset julistajat käyttää tappaakseen ihmisten uskon. Mutta ihmiset, jotka on kadulla, ne vaan tulee, että hei, tällä väliin, mitä noi selitykset, mä vaan haluan olla vapaa. Ne ei yritä millään tavalla ansaita sitä. Ne tulee vaan Jumalan luo, ne tajuu, että Jumala on hyvä ja hän auttaa. Ja ne saa apunsa. Mutta nähdään myös tätä paljon seurakunnan keskellä nykyään. Ja jakeesta 11. Ja minä sanon teille, monet tulevat idästä ja lännestä ja aterioitsevat Abrahamin ja Iisakin ja Jaakobin kanssa taivasten valtakunnassa. Mutta valtakunnan lapset heitetään ulos pimeyteen. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Eli Jeesus tekee vastakohdat näiden, vertailee Abrahamin lapsia,
maailman lapsiin. Ja jakeesta 13. Ja Jeesus sanoi sadan päämiehelle, mene, niin kuin sinä uskot, niin sinulle tapahtukoon. Ja palvelija parani sillä hetkellä. Eli taas, tämä oli etäisyyden päästä tapahtunut parantaminen, ja molemmissa tapauksissa tämä henkilö parani samassa hetkessä. Ja meidän tulee ymmärtää, että hengessä ei ole etäisyyttä, ei tarvitse päästä jonnekin tullakseen terveeksi. Ja oikeastaan ensiksi, mikä tahansa sun syy on, jos et pääse johonkin paikkaan tai et pysty vastaanottamaan parantumista itse vastaan, niin ota jostain sellaisesta kiinni, joka voi rukoilla uskonrukouksen sun puolesta. Mutta sun ei välttämättä tarvitse mennä hänen luossa. Sä voit etäisyyden päästä pyytää. Eli sä voit vaikka laittaa meille sähköpostia. Meillä on ehkä ollut joku sähköposti, että prayforme@jjlm.org, mutta meidän nettisivulta kyllä löytyy, että miten voi laittaa rukouspyynnön. Ja ne annetaan meille rukous esirukoilijoille, mun rukoussoturit rukoilee näiden puolesta, ja monet heistä saattavat ottaa sinun yhteyttä, joten just sun täytyy sun tapauksesi tuoda meidän niin kuin silmien eteen. Niin me ollaan valmiita ottaan se, ja me ollaan valmiita komentamaan sun vapautta ja sun terveyttä, että sä tulet vapaaksi ihan etäisyyden päästä. Eli sä voit lähettää näitä meille. Toki voit ihan tänne paikan päällekin tulla. Me voidaan täälläkin sua palvella. Voit tulla näihin healing roomseihin tai meidän seurakuntaan sunnuntai-aamuisin, ja ollaan valmiita palvelemaan sua siellä. Sä voit parantua etäisyyden päästä tai paikan päällä, mutta pääasia on, että Jumala haluaa, että sä voit hyvin. Me halutaan, että sä voit hyvin, ja Jeesus kanton haavoissaan sun vaivat, että sä voit olla ehyt ja kokonainen. Ehkä mainitsen muutamia todistuksia siitä, miten ihmiset on etäisyyksien päästä parantunut, sillä nyt me voisimme mennä kyllä moneen suuntaan, mutta olen rukoillut siis ihmisten puolesta Euroopassa. Olen rukoillut ihmisten puolesta, jotka on ollut Etelä-Afrikassa ja Australiassa ja Intiassa. Kaikki vain puhelimitse. Ne on soittanut, ollaan otettu heidän puhelu vastaan, he on kertonut ongelmansa, mä oon komentanut, käskenyt terveyttä, käskenyt heidän kehoa parantumaan ja vihollista lähtemään heidän ja kehosta, ja he ovat tulleet terveeksi. Eli näin, kun he ovat olleet yhteydessä meihin, niin etäisyyden päästä ovat parantuneet. Ja monesti mua lähestytään ihmiset tuo puhelun, että voit sä niin kuin rukoilla. Mulle tuodaan puhelin ja mä kysyn ihmisen nimeä ja mikä tilanne on, ja sitten me komennetaan ja me ollaan nähty ihmeellisiä parantumisia ihan Pakistanissa, Intiassa, puhelimitse ympäri maailman. Ihan vaan, että käsky on annettu ja etäisyydellä ei ole minkäänlaista merkitystä. Samaan syssyn muistan yhden tapauksen, olin Coloradossa, Denverissä, ja muistan, että puhelu tuli, enkä tiennyt keneltä se oli, mutta vastasin, ja tämä ihminen soitti mulle Australiasta ja alkoi kertoa. Itse asiassa ne oli ihan hämillä, että mä vastasin puhelimeen, koska ne olisi soittanut monelle muulle, eikä kukaan vastannut. Ja kun mä vastasin, niin ne oli hiljaisia, mutta sitten ne alkoi kysyä, onko se Curry Blake, ja joo. No, on tosi ihmeessäni, että sain sut kiinni, mutta voisit sä rukoilla. Ja me julistettiin ja komennettiin terveyttä, ja sitten mä kysyin, että no mitä sä et pystynyt tekemään ennen, no ala nyt tekemään niitä, nouse ylös ja ala toimia. Ja ne toimi niin. Ja sen kuuli, miten he laski puhelimen, ja he alkoi liikkua siellä ja tekemään juttuja, niin kuuli se, miten ne huutia oli innoissaan. Ja ylisti Jumalaa, ja sitten mä luulin, että ne unohti mut, koska puhelin vaan jätettiin noin 45 sekkaa syrjään. Mutta kun he oli tullut terveeksi, niin he otti taas puhelimeen ja kertoi mulle. Ja oli niin innoissaan siitä, että he olivat heti parantuneet, ja he olivat Australiassa. Eli kuten sanottu, etäisyys ei ole este. Etäisyyden päästä tapahtuu parantamista, Jeesus toimi näin. Ja vaikka minä rukoilen täältä käsin, niin hän on siellä sun kanssa. Hänelle se ei ole etäisyys. Se etäisyys on vaan mun ja sun välillä. Mutta missä sä oot, niin siellä hänkin on.
ja missä mä oon, siellä hänkin on. Eli meidän mielessä me nähdään tämä etäisyytenä, mutta Jeesus on siellä, joten Jeesuksen ja sunkaan ei ole mitään etäisyyttä. Joten kun sä paranet, se on hänen voimansa, hänen henkensä, joka korjaa sun kehoa, joka parantaa ja vapauttaa sua. Mikä tarkoittaa, että hän ja hänen voimansa on jo nyt siellä sun kanssa. Eli sun täytyy muistaa tämä. Me ei lähetetä jotain parantumista sulle, vaan me komennetaan sitä sairautta, mikä sussa on, että se väistyy. Ja koska Jumalan läsnäolo on kaikkialla koko ajan, ja nyt se on fokusoitunut sinuun siinä hetkessä, ja sä tuut vapautetuksi. Ja vielä muutama muu tapaus. Nyt voitaisiin mennä myös rukousliinojen alueelle. Jos sä etit Raamatun sanakirjasta rukousliinaa, niin sellaista ei löydy sieltä. Sitä ei kutsuta sellaisiksi. Mutta jos sä meet Apostolien tekoihin 19.12, sä näet, miten Jumala teki silloin erityisiä ihmeitä Paavalin kätten kautta. Ja että Jumala käytti Paavalin käsiä ja Paavalin päältä otettiin hikiliinoja ja esiliinoja. Ja niitä lähetettiin ihmisille, jotka oli niitä pyytänyt, kun hän ei pystynyt menemään paikan päälle. Eli hän lähetti jollekin sukulaiselle tämän kangaskappaleen ja ne vei sen sille henkilölle. Ja Raamattu kertoo, että jos jossakin oli riivaaja, että ne riivaajat lähti siitä sairaasta, kun se kangaskappale tai vaatekappale otettiin vastaan. Eli muista ja ajattele. Eli jos ihminen oli sairaus, heillä oli joku tauti, niin se sairaus ja tauti myös tuli ajetuksi ulos sen kautta, että tämä ihminen otti vastaan tämän vaatekappaleen. Jos mä ottaisin nyt vaikka nenäliinan mun taskusta, sellaisen, joka oli mun kanssa valtanut, niin se elämä, mikä Jeesuksesta on minussa, mun kehossa, niin se niin kuin säteilee tähän mun nenäliinaan. Ja sul voisi olla, että sinä ja joku muu tuutte eteen. Ja sä sanoisit, että hei, mulla on ystävä Kaliforniassa, joka tarvitsee rukousliinan. Niin mä sanoisin, okei, niissä on joku riiva ja tilanne on vaikea. Ne tarvitsee rukousliinan. Ja mä pitäisin tätä kädessä tai taskussa tätä rukousliinaa. Ja sitten joku toinen sanoi, että hei, mäkin tarvitsen rukousliinan, koska täällä on joku toinen, joka on sairas. Ja ne on tuolla itärannikolla Bostonissa ja nekin on. Me tarvitaan kaksi rukousliinaa. No nyt on vain yksi nenäliina. Mä voin ottaa tämän kangaskappaleen, se on mun käsissä, tai se voi olla mun kehon päällä, kosketuksissa minun. Sun ei edes tarvitse rukoilla. Se on se voima, jota sun keho kantaa, joka tulee sun hengen kautta sun kehoon, joka pannaan tähän kangaskappaleeseen. Ja siitä tulee niin kuin sellainen ladattu akku tai patteri Jumalan henkeä tai voimaa. Ja mä voin repittää nenäliinan kahteen osaan, kun on kaksi tarvetta. Niin mä revin sen kahteen kappaleekseen ja annan molemmille yhden. Ja ne voi sitten mennä näiden vaatekappaleiden kanssa. Ja mun ei tarvitse rukoilla, että riivaaja lähtee tai joku paranee, vaan mä vaan annan vaatekappaleen tai kangaskappaleen. Ja se elämä, joka on minussa, joka tulee Jeesuksen kautta minuun, niin se ajaa sen riivaajan ulos tai sen taudin ulos, mikä sen toisen ystävällä on. Eli mun ei tarvitse olla mitenkään spesifinen, että hei, riivaaja lähde ja sairaus lähde, vaan se on se elämä, mitä sä kannat. Ja tämä sopii roomalaiskirjeen 8 kanssa yhteen, koska se sama henki, mikä nosti Jeesuksen Kristuksen kuolleista, se asuu sinussa. Joten se henki, mikä sussa asuu, se Kristuksen henki, Jumalan henki, joka sussa asuu, se on se, mikä nosti Jeesuksen kuolleista ja se asuu sussa. Se nosti Jeesuksen kuolleista ja sillä on se voima parantaa sun kehu tai kenenkään munkaan ruumis. Ja kun me lähetetään näitä vaatekappaleita, niin me annetaan vaan elämän niihin virrata ja ne vaatekappaleet menee, minne ne menee. Se on valoa, elämää, rakkautta. Valoa, elämää, rakkautta. Joten kun sä otat nämä kangaskappaleet, tämä valo, elämä, rakkaus ajaa pois sen pimeyden, kuoleman, sairauden, taudit, pelon ja minkä tahansa riivaajan. Tämä valo ajaa ulos sen pimeyden. Joten jos sä saat tällaisen rukousliinan, sä voit siis laittaa meille sähköpostia, me voidaan sullekin lähettää rukousliinan.
Kaikki nämä rukousliinat, me ollaan niitä käsitelty, me ollaan ihan tietoisesti niihin pantu Jumalan elämää. Ja kun sä pyydät meiltä tällaista, me mielellään lähetetään sulle sellainen. Ja meillä on paljon todistuksia. Oli yksi nainen Springfield, Missourissa, jolla oli aivokasvain. Ja lääkärit oli jo luovuttanut hänen suhteen. Ja hän tuli meidän luo yhteen parantumistilaisuuteen. Ja hän sanoi, että mä tarvitsen nyt jotain. Ne kai halusi, että mä paan kädet hänen päälle, mutta ehkä mä en pystynyt, oli joku tilanne, en tiedä. Mutta me annettiin hänelle nenäliina. Ja kun me annettiin se, niin hän kietoi sen päänsä ympärille kuin, niin kuin huivi. Ja piti sitä koko ajan. Hän oli sellaisessa syöpävertaistukiryhmässä. Ja kun hän meni muutamia viikkoja, kun hän piti sitä rättiä päässä ja hän parani. Ja se vertaistukiryhmä, kun sai kuulla, että hän parani, niin hän laittoi sen saman rätin kiertään. Ja jokainen, joka piti sitä huivia päässä, niin parani. Ei sillä ollut väliä, kuinka heillä oli ollut syöpä tai mikä se aste oli, vaan se oli Jumalan voima, joka kohtasi näitä ihmisiä. Mä oon näitä juttuja kertonut ja näitä todistuksia kertonut ympäri maailmaa. Mun vaimo leikkasi yhden mun paidan hihan pois ja lähetti sen jollekin naiselle, joka pani sen isänsä käden ympärille, joka oli kuivettunut tai niin jätti sen yön yli sen. Ja sitten seuraavana päivänä se isä siellä heilotti jo kättä tällä käpristyneellä kädellä, eli se parani. Eli mun vaimo vaan meni ja otti jonkun paidan ja lähetti sen. Sen hihan ei siihen liittynyt mitään rukousta tai mitään ihmeellistä, vaan se, että me käytetään näitä vaatteita ja se elämä, mikä meissä on, se säteilee meistä. Eli missä tahansa sä oot, jos sä oot uudesti syntynyt, niin sinä kannat tätä elämää. Sun pitää vaan alkaa uskoa, mitä Raamattu sanoo tästä elämästä. Se alkaa susta virrata ulos. Et sä tarvitse mitään erityisiä armotuksia tai lahjoja. Ne on ihan fine ja ne on hienoja. Mutta et sä tarvitse mitään erityistä, jotta sä voit vapautua. Jumala parantaa, vapauttaa sut, missä tahansa sä oot. Ja missä tahansa sun rakas on, sillä ei ole väliä, kuinka kaukana he ovat. Jos sä pystyt rakastamaan heitä siellä, missä he on. Jos sun rakkaus saavuttaa heidät, sun usko saavuttaa heidät. Jos sun usko saavuttaa heidät, sun rukoukset saavuttaa heidät. Eli parantaminen etäisyyden päästä on ihan fakta ja se on totuutta. Me haluttiin vaan, että sä saat tietää, että Jumala parantaa sut missä tahansa sä oot. Ja jos sä tarvitset parantumista, etkä pysty sitä jotenkin itse saamaan, jos sä tarvit apua, niin laita meille sähköpostia ja soita, kirjoita meille. Tai jos sä haluat tulla paikan päälle, niin tule. Mutta pääasia, tuo sun tietos meidän tietoisuuteen ja sitten me rukoillaan. Nyt me rukoillaan. Isä, me kiitetään, että sun sana on niin totta. Ja Isä, nyt mä puhun ihmisille ympäri maailman, jokaisella maanosalla oleville ihmisille, jokaisessa kansakunnassa oleville. Nyt just siellä, missä he ovat, niin sinä olet. Ja nyt mun uskoni sinuun ja sinun sanaasi. Meidän usko on Jeesus sinun nimessä, joten Isä, me vapautamme uskomme ja puhumme jokaiselle, joka meidän ääntä kuulee, joko nyt livenä netissä tai minkä tahansa muun median kautta. Me sanotaan, että Jeesuksen nimessä tule terveeksi, nyt ole vapaa, tule terveeksi. Me puhutaan ja käsketään sun keholle, ala toimia normaalisti, ala toimia kunnolla, tule terveeksi Jeesuksen nimessä. Amen. God bless you. We'll see you again next week. Jumala siunatkoon sua ja nähdään ensi kerralla uudelleen.